No niin, morjesta vaan kaikki siellä YouTuben puolella. Tähän tulee eka vlogi. Tässä vlogissa en kerro, mitä tälle kanavalle tulee. Mutta ennen kuin mennään niihin asioihin, niin haluan kertoa, että minulla oli vähän kiireinen viikko viime viikolla, niin en kerennyt kuvaamaan vlogia, kun tein semmosia 13-12 tunnin työpäiviä. Sen jälkeen olin aivan väsyksissä, enkä nää jakson alkaa mitään vlogia kuvaa, enkä pelivideota. Mutta mennään näihin asioihin, mitä tälle kanavalle tulee. Esimerkiksi ajattelin, että tekisin maiden videoita jonkin verran. Vähän silloin tällöin. Kun tapahtuu jotain erikoista sinä päivänä, niin... Toiseksi ajattelin tehdä jonkinnäköisiä eri aiheista kertovia videoita. Niitä aiheita saa laittaa tuonne kommenttiboksiin. Ajattelin tehdä Q&A-videoita. Kyssäreitäkin saa laittaa kommenttiboksiin. Ja niitä sitten otan siihen Q&A-videoon, sitten kun se tulee. Sitten mennään siihen, että miksi mä tein tämän vlogikanavan, kun mulla on pelikanavakin jo. No, se idea lähti siitä, kun tein ekan kerran tuomarireissuuta videon, niin sit jengi alkaa dikkaa sit videosta, sitten mä päätin alkaa tekemään niitä vlogivideoita sitten. Ja sitten lisää sitten mä ajattelin tässä on vlogikanava, mutta ettei se pelikanava nyt täytyy vlogeilla. Mutta peliaiheisia vlogeja, niitä mä tein nyt pelikanavalle. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muista painaa peukkua, jos tykkäsit tästä videosta. Muista myös tilata tää mun vlogikanava ja sekä pelikanava. Mulla ei muuta tällä kertaa, joten se on ensi videon pariin. Moi!